No niin, morjesta vaan olla menossa nyt tiistaina kahtomaan seura reenejä. Silloin viimeiset yhteiset reenit ennen lauantain pelikierrosta Valkeakoskella tai kierrosta liigakarsintaa. Eli tosiaan voitettiin meidän ykkösdivarin lohko ja sitten sitä kautta saatiin karsintapaikka toisena meidän lohkosta. Jatkoon pääsi PC Islanders Kalajoelta ja ketähän muita joukkueita siellä oli. Siellä taisi olla no liigasta tippui ainakin Tepsi ja Bay. Ja sitten ykkösdivarin muista lohkoista niin olisiko ollut BC Story ja Valtti ja sitten Kometti ja olisiko ollut GH. Siinä on ehkä joukkueet karsinta, eli suhteellisen kova tasoinen karsinta on tiedossa, että Bay ja Tepsikin niin aika semmoinen tosi menestyksekkäitä seuroja, mutta tällä kaudella sitten vähän heikommalla menestyksellä, mutta eiköhän sieltäkin aivan pelimiehiä löydy ja saadaan kovat skapat sitten lauantaille, mutta eiköhän meidän pojat saa klaarattua ensi kaudelle liigapaikan, niin päästään takaisin liigapeleihin. Ja tosiaan niin kanavan tarkoituksenahan olisi sitten tuottaa hyvin keilaajaläheistä kontenttia kilpailuista, reeneistä, off-seasonista, oikeastaan ihan mitä vaan. Ja kanavalla tulee näkymään ehkä eniten meikäläistä, kun mä tän pistin pystyynkin, mutta sitten muista seurakavereista juttua ja kisoja ja heidän vaikka pallotestin videoita ynnä muita semmoista, että koitetaan saada keilailua taas vähän enemmän tuonne mediakartalle näkyviin ja sitten katsotaan mitä tästä tulee, että jatkuuko tää vai loppuuko tää aivan lyhyen. No niin, Matias, kävit No Urethein Openissa heittämässä nyt eilen, niin miltä se tuntui ja käytkö vielä yrittämässä finaaliskoreja vai jääkö leikki tähän? Käy vielä viimeisenä viikonloppuna yrittämässä. Oma peli oli aika kauheata tekemistä kyllä. Keli oli ihan hauska pelata kyllä. Oliko mukava heittää, kun ei ollut Purplehammereita, tai siis anteeksi Urethaneja radalla? Joo, ite olisi ehkä kaivannut sit kuitenkin sitä. No ei. Aivan hyvin reaktiivillakin pelattava tuo keli. Ite en vaan saanut tehtyä sitä heittoa mitä piti heittää. Mika, sä et ole tällä kaudella käynyt pelaamassakaan valtsikkapelejä, niin otetaan suoraan mies karsintaan, niin mitkä on fiilikset? Hyvät on fiilikset, kiva lähteä pelaamaan, että kyllä sitä vähän kaipaskin, mutta työt on harjoittanut harrastuksia, nyt on vähän paremmalla tolalla nuo hommat. Tehtiin matkaan mukaan.
No niin, nyt saatu haastattelupisteelle, niin seuran niin varapuheenjohtaja ja ykkösjoukkueen johtaja, niin Valtteri Verronen Kokkola lahjakeilailulle, niin Valtteri tosiaan lauantaina liigakarsinta, monesko karsintaa omalle uralle ensin? Jaa, kyllä tää varmaan jo, olisiko 5 vai 6 karsinta? Sanoisin näin. Taitaa olla 5 karsinta. No niin, ja yhdesti jo aikaisemmin noustu, eli nyt pitäisi vähän prosenttia saada ylöspäin, vai mitä? No pitäis joo, että se on kyllä liian vähän se kerran 5. Muuta ei ole riittänyt, mutta kyllä me ollaan kehitetty sen verran hyvin. Kyllä on hyvät säännöt. No niin, ja tosiaan karsintapelithän on Valkeakoskella, niin onko Valkeakosken keilahalli tuttu? No en ollut koko paikkakunnasta edes kuullut aiemmin. Ei oo niin. Elikkä täysin selkeää, ja minkälaisella joukkueella lähette sinne, eli ketä lähtee mukaan ja mitä olet miettinyt esimerkiksi vaikka peluutuksesta tiettyjen pelaajien kohdalla, kun joukkueessa on 1- ja 2-kätisiä keilaajia, niin mitä olet alkuun miettinyt ja suunnitellut? Joo, no mehän lähdetään sillä porukalla tosiaan, että on 1- ja 2-kätisiä ja siinä vastapäätä istuva Matias on mukana ja sitten on 1-kätisistä Mika on mukana, Saarikiven Mika tuo vähän seniorivoimaa ja ylivoimasta fyysistä kuntoa, niin mä uskon, että se jo auttaa meitä kyllä hyvin. Ja sitten näitä huonompikuntoisia junioreita on meillä mukana, että minä olen mukana kaikista huonokuntoisia ja sitten Juho Vuoppola ja Juho Tuore, Suomen mestari, usko, että se on saanut hyvää hiittiä noista SM-kisoista, niin ootan häneltä kyllä paljon. Ja sitten on myös toinen puoliseniori siinä vaiheessa, mutta toiseksi parhaassa kunnossa, eli Kahluksen Hans, meidän 2-kätinen taituri, ja pystyy myös vähän eri lailla pelaamaan, kun muut 2-kätistä vähän erilainen lyöntihän sillä on. Ja Esahan on nyt kuntoutunut, että on kaikki vammat selätetty, näin minä uskoisin, niin Esan pitäisi olla kans kyllä digissä. Joo, pelisuunnitelmahan on se, kun aiemmin puhuttiin tuossa, että voitetaan kaikki pelit ja ei tehdä yhtään missään koko päivänä. Siitähän se lähtee. Joo, sillä yleensä voittaa pelit. Ja no, mitenkä juhlitte nousua, jos semmonen, tai kun semmonen tulee? No, tässähän oli puhe, että omaa kustanne paljon vuokrataan sieltä meidän mökiltä, niin se on meidän juhlimistapa. Juon ainakin pari kuppia teetä ja syö vähän teeleipiä. No niin, elikkä aika villit juhlat tulossa, kyllä. Nousu koittaa. No juuri näin. No niin. Mehän ei alkoholia juo ollenkaan. Ei me ollaan urheilijoita. Tai ainakin kyllä. Te ootte. Niin, nimenomaan. Me ollaan. No niin. Mutta näillä eväillä sitten karsintaa ja tosiaan en tiedä, SKL ei todennäköisesti varmaan striimaa karsintoja YouTubeen, mutta kai siellä online scoring on sillä hallilla, niin sieltä voi ehkä sitten seurata ja SKL uutisista ehkä kanssa, mutta eipä siinä. Lähdetään odottamaan lauantaita ja nousujuhlia. Kiitoksia juurikin haastattelusta. Näin. Kiitos haastattelusta. Tämä oli mahtava kokemus. Kyllä, varmasti ensimmäinen sullekin. Joo, niin oli. Jännitti hirveästi. No niin, elikkä nyt käytiin vähän reeneissä kuvailee ja niin ottaa vähän materiaalia ja nyt ollaan sitten kävelemässä takaisin himaa. Itse tosiaan en pysty keilaamaan, koska mulla on golfkyynärpää oikeassa kädessä ja se ei anna periksi heittää ja kuntoutus on aloitettu ja se kestää 12 viikkoa, että reilu 2 kuukautta vielä ilman keilausta, että ajattelin, että jos kesäkuun päätteeksi niin heinäkuun alussa aloittaisi reenit, niin kerkeisi vähän reenailla ja sitten ehkä kisailla niin ennen IHC:tä ja Lucky Larsenia, jos sinne nyt päätän vielä lähteä, että sitäkin voi olla, että kahtoo miten tuo käden kanssa menee, että jos
jos ei saa kättä kuntoon, niin en sitten kyllä lähde varmaan kumpaakaan, mutta nyt meni vähän itestä jaaritteluksi, mutta siis opsireenit, niin mitä meillä nyt on, niin nyt oli tommoista heittelyä ja haettiin vähän siinä tiimihenkeä niin sanotusti ja sitten hyvää fiilistä keilailua ylipäätään ja mitä tuolla reeneissä, niin meillä on välillä siellä yhteisiä paikkoreenejä, sitten linjakeilailua, erilaisia baker-pelejä otetaan aina välillä, ja se on tosiaan niin kuin kaikille seuran jäsenille, että ei ole pelkästään niin kuin meidän ykkösporukan keilaajille, vaan tosiaan kaikki siellä saa tulla seurasta käymään ja välillä on pientä coachailua, jos sille on aikaa ja tuommoista, mutta tosiaan katsotaan, että milloin saa video editoitua ja sitten jossain ennen lauantaita, niin sitten tehdään sitten nousuhommista sitten oma video, jos semmonen sitten tapahtuu ja toivottavasti tapahtuu, että nyt on kovatasoinen karsinta, niin kuin tuossa tuli aikaisemmin puheeksi, niin ei tiedä sitten, että miten peleissä käy, että onko keilat niin sanotusti vastaan vai puolesta. Mutta ei siinä. Kiitoksia kun katsoit videon ja katsotaan tuleeko lisää, että laittakaa kanavaa tilaukseen, jos haluatte lisää kontenttia.